Se on Ratkainen tässä ja nyt lähdetään Call of Duty style. Out with the bang, I guess. Ainakin we came in with the bang. Mulla on tämmönen erittäin nopeasti ampuva sniperi laitettu tähän rynnäkköön. Ilmeisesti luotto on sillä, että tämä metallipurkki tässä hoitaa suurimman osan duunista. Onhan tällä kyllä ihalla ampua, ei siinä mitään. Sanotaan, että tämä näyttää nyt siltä, tämä näyttää jo siltä, että ei edes muistot. En edes muista, että alkuperäisen MV1 eli Kodin 4 kampanja olisi nähtynyt täältä. Melko hienon näköistä. Siitä vähän suoraan liikkeestä yrittää. Eihän se mihinkään osuu. Mukavaa tällä on silti mättä. Laser markingia voitais laittaa tonne vaikka. Wow! Menikö puusta läpi? Aika nice. Mun pitäis varmaan pysyä täällä. Ei malta. Pistä ton. Yes. Minä otan nämä. Ui, ampumaan. Ja sit ammui omaa tankkia. Ko nyt. Oho! That was a fucking nice surprise, man. Nyt saatetaan käyttää tuota pikkusen hanakammin. Nyt pitää ruveta osumaan. Fuck! Ihan sama vaikka jalkaa osuus. Mihinkä se meni? Tänne ei mety stelttin. Ihan tarpeeksi ollaan vehty sillä tyylillä, että voidaan mennä taas vähän. All fucking guns blazing. Nyt ois monta. Monta! Oho! Noni, pistä se tuohon. Wow, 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 wow! Mitä siellä on? Mitä duunat? Hei, au! Au, wow, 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 wow! Oli jätetty tämmönen ovella. Ovella bugi tonne mäkille, että ensin siihen tarpeeksi pitkäksi aikaa. Ne, ruvetaan sitten napsuttelemaan. Oho. Tohon johonkin. Yes. Price kattelee jo ihan muualle. Nyt saatettiin haukata vähän liian iso palaa kakkua. Joku päivä mä vielä heitän takaisin yhden naatin. Terve! Sieltä kun mä etsit taas viimeisille. Yksi napsuttelee kuin siluun päälle. Ja sen siluun voi ottaa varmaan jo pois. Don't you think? Miksi? Siitä sulle. Oho. Mitä minun vanhat silmäni näkevätkään? Vaihto. Oho. Vähän voi juosta minikänikäs. Nyt sattuu. Perkelee mitä naatteja viskotte mulle.
että tämä kuulostaa ja tuntuu hyvälle tämä. Ei tällä osu mihinkään, mutta se on varmaan homman pointtikin. Get in their faces, man. Hello, tuolla lähietäisyydeltä. Mitä tarkoittaa low ammo? Sulla on enää 300 panosta jäljellä. Oho! Nyt tuli vähän moneen osaan summa. Pääseekö tuonne? Duck and cover. Nip. Clear. Okei. Okay. Mahtava sisääntulo, pojat. Echo team, this is your start line. Find your way to Nikolai for the charges. Ha. Let's go to work. Selvä. You're well armed for a lab. Mikä se on? Onko se noobituubin mukaan? Vaihdetaan huviksi. Skari. Lähtökohtaisesti en fanita tätä asetta oikein missään pelissä, mutta... Oh. Hello! Tässä pelissä tuntuu ase kuin ase hyvältä. Ei, noita ei voi ampua. Hui, tässä on tommonen tää. Näkö läpi? Se osuu johonkin. Onpa kiva. Onpa todella kiva. Siellä oli yksi pikku possukkainen. Kellaan tommoista. Ai, heitin itteni sen naatin ja selässä on joku ja... All that jazz. Mikä homma? Terve. Heitetään tommonen vielä siksi aikaa, että saa ladattua tää mylly. Missä hakeutuvia naatteja? Perkele! Missä, mikä tässä pitää mennä? Oho! Vielä sinä sillä kikkaile. No joo, koko illan tule. Moro. Nyt on ihanaa close quarters hässäkkää kyllä. Mitäs tomma? Mikä tuo? Hirvee kiikari. No joo, ei ehkä. Maybe not this one. Mä oon tämmönen. Tosi huono hei. Miksi tuntuu, että se... Fuck. Siinä se menee. Hello. Hitto, mä vaihoin pois sen. No, ei tästä liian helppoa kannata tehdä. Okei. Okay. Tuu pikkusen kujalla, että... Mitä? Oh, yes. This goes boom. Yes. Load the furnace, the rest follows. Correct. Don't lose it. Why help us? Barkov is a stain on my country. It will not stand. Спасибо, Николай. Спасибо. I'll take the rest to Price and Sergeant Garrick. See you on the other side. Hienoa työskentelyä. Oho. Shotgun dudes. That's nice. Minäkin haluan semmos. Incendiary ammo, niinkö? Älä ammo ainakaan tuo. Oh.
Nice! Ouu! Hän tuli sieltä aika sopivaa aikaa. Fuck. Oliko hieno checkpoint? Ei tarvitse thermal tähtäintä, kun tämä kyllä näkyy. Mitä mä just tein? Oh, sorry. Ai ai ai. Hienoa, lisää pateja. Ja sitten. No nyt. Oho. Don't lose it. Yes. Sillä oli se. Kaikki äkön klassikko kädessä. Tuleeko se sieltä? Eikö se tule? Vai kun se tuli sieltä ulos? Hän oli jo ulkona ja kukaan ei sanonut mitään. Nopea kaifari, sehän seuraa perki. Miksi se jahtaa mua kuin joku mielipuoli? Koska se on mielipuoli. And I'm the main dude. Sitä on tommosta päällä. Ai nää jää siihen jumiin, jumalauta, että on ahistavaa. Miten tää ahistaa yhtä paljon kuin jossain Resident Evil 7 aikanaan. On mikä tehtävä. Joko se kuoli? Ilmeisesti. Ei. Se näytti jotain ikonia siinä sen pään kohdalla, kun mä kävin siinä lähellä. Onko nyt? Sillä olikin PKM. No mulla. Nyt mömän. Oho, pikkusen vähän herättelin kavereita taas. We've got a problem. Juu. Echo, this is Actual. How copy? Send traffic, Actual. Got eyes on General Barkov. I say again, Barkov is moving to the helipad. Echo is approaching the furnace now, Actual. Set your charges and move. The furnace is through here. Barkov on lähes kopterilla veksiä. On it. Ja fucking detonatori is fucking shit. Sit. Detonator's fucked. It's dead. I have to go in. I'll go in there. Yep. And do what? Ignite the furnace. You'll never get away in time. I know what I'm doing. Farah, listen to me. No, you listen to me. Because of this poison, my people have known something worse than war. I did not come this far to turn back. I'm not asking you to turn back. I'm asking you to give me the order. I won't do that. Commander, please. I am not your CO. Then who is? Because someone needs to light this fire and someone needs to kill Barkov. And you can't do both. I've been an assignment my whole life. This is what I believe in. Lähän siitä lauseella parilla mainittiin jo tossa. Give me the order. Ei tuu ihan puskista. Tuuli ajolla. I'm fighting, Father Alex. You're a born leader, Farah. Say the word. Go. Yes, ma'am. Kyllä. Hän on tuota niin hahmos ajanut sisään tässä ja toiminut hienosti ja sopivan tunnesiteen luonut pelaajaan. Hän päättää matkansa kunnialla. Hienoa.
Farah saa vetää Parkovia oikein kunnolla pataa. Porkele, toivottavasti. Roger Echo, find to the pipeline now. Set sergeant. No ROEs now, our captain. None at all. Stolen away that sniper. Taas siellä on. Oho! Say hello to my little friend. Oho, Carmel. Vielä kovempi roikku, niinkö? Vielä kovempi roikku. Yli. Eikö voi ampua? Enää olisi ajatellut tuo viimeinen osuus. Ei näköi. Noni, sitten lähdetään kikkaille. Nyt saadaan ampua. Saadaan ampua oikein huolella. Noniin. Oh fucker, näin ainakin 17 jätkää vasemmalla. Just näin. Nyt tää rupee menemään tähän Call of Duty-hässäkkään, mistä näkään ei aina nauti kampanjassa ihan niin paljon, että sun pitää mennä tietyssä järjestyksessä tiettyä linjaa, että homma peli. Oho, hän tuli ihan siihen. Halus ottaa oikein niinku maksimaalisen porsen nassukkaansa. Hieno tunnari soi siellä. Oh shit. Aha, no niin. Fuck. Saatana, se sniperi kattoo just tuosta. No! Joko nyt! Sisälle maksoi mitä maksoi. Tai sitten ylös. Ooooo! Jättä on varmaan näyttänyt hyvää levyä. Siitä se vaan! Man with the big balls, jos vaan läpi kolme äijää jää kahtelemaan vaan viereen. Two left. Hey, what the fuck? Täh. Bravo, on me. I'm seeing this way, let's get this done. Yes, sir. Let's. Vähän Odeni mukaan tosta. Selevän tek. Kuka siellä on kyyvissä? Kuka siellä on kyydissä? Yes, yes, yes. Ai että ja moraa valmiina. Nyt ei viivytellä yhtään. Noi. Come on. Ai se ei ollutkaan. Mä ajattelin, että siinä tulee tämmönen draamankaari, että se saa kerran ammuttua meitä. Okei, ehkä me viivytellään pikkusen. Aha. Tästä ei varmaan pysty enää perääntymään. Kakoneriku. Onneksi pystyi laskemaan. Ei ollut mikään semmoinen, se on pakosti ohi, jos se näkee. Nyt. Vähän sinne ja sitten vielä pikkusen. Nyt me voidaan vähän naatiskella. Hyvää duunia, pojat. Ei me jaksa kuunnella kyllä tätä. Ei sun tarvii. Höpö höpö. Nyt loppu.
Joriinat. Olisiko mikään? Noi. Bye bye and hello. Commander Farah. Captain. Barkov is dead. Indeed. Roger that. Alex. Charge is set. Affirmative, sir. Alex. I'm not getting out of here. Let's do this. Thank you. Yes, ma'am. Pikku ura. Aleksille sinne ja lentäkää silleen pikkusen vielä, että en osaa kopterista mukaan. Karim! Madrasa would approve. Where to? Orzekstan. Home. Jee! Yeah. Paikat palaamaan ja paskaksi ja himaa. The Call of Duty way. Tea? Yeah, well, I'm a long way from a proper pint. Ui, klein pikku. Pikku pintin galeksia vois antaa Bryce. You took a big bite out of that problem, John. For now. We're left unchecked. It won't be. General Shepard pulled the files. Sit alustellaan. Seuraava. Peli. A task force. We already have loose ends. Then I will tie them. I can fund assets, not outlaws. Enjoy the tea then. Sakaev wants Barkov's throne. Sakaev. Bury them in Pripyat with McMillan. That was the father. This is the son, Victor. Mm-hmm. Lovely family. Yep. You're big fans of Hatiers. Tässä on hyötyä, jos muistaa alkuperäisten pelien kuviot. They give me what I need. Eli siellä on kodin elosen pahiksen poika. Who's your crew? Lovely family. Sergeant Garrick. Kyle? They call him Gaz. He never said anything. Gaz, muista. Mac Tavish. Demolitions goes by soap. Manna kunnon soap. There he is. Simon Riley. There's no picture. Never. Not a rest. That's neat to know. Unless we got a deal. What are you calling this task force? 141. 141. Oi että saahanko Soap McTavishit ja kumppanit mestoille seuraavassa. Olihan kampanja. Niin kuin sanoin jo jossain osassa, Call of Dutyssä on aina, ja varsinkin tässä, niin kuin mitenkä on saatu taas niin kuin visuaaliteet, audiovisuaalista puolta näin paljon ylöspäin. No aseet tuntuu järkyttävän hyvältä, tuo gunplay on tiukkaa niin kuin aina. No cutscenet on aivan huikeita, mitä nykystandardeilla saadaan tehtyä. Setpiece momentteja oli just sopiva määrä, ja sitten tuota stelttiä oli yllättävän paljon, se oli jees. Ja story, no storyhan nyt on. Perus Call of Duty, siinä nyt ei mihinkään, eihän tätä mihinkään Last of Us-seihin tai semmosiin voi verratakaan. Mut se, just että se on tarpeeksi jollain tavalla sidonnainen realismiin, että se on uskottavaa, vaikka se on samaan aikaan niin yliampuvaa ja yveriä. Todella toimivaa ja himpun verran paikotelle myös koskettavaa viihdettä. Eritoten näin lähelle niin kuin Hollywood, todella laadukasta Hollywood action-elokuvaa, niin ei pääse kyllä muissa peleissä. Tykkäsin.
Ja toki alkuperäisellä COD 4 Modern Warfare-kampanjalla on se nostalgia-paino sydämessä, mikä tekee siitä niin kuin vähän vaikea verrattavaan tähän, että kumpi kampanja on eeppisempi. Siitä on todella paljon eeppisiä muistoja myös. Mutta onhan tämä niin kuin, ei ole helppo tehtävä lähteä sitä vastaan myöskin. Ja on kyllä mukava, että pelasin läpi, koska nyt on hyvä lähteä sitten tulevaan Modern Warfare 2 -kampanjan kimppuun, joka tulee sitten, tuleeko se nyt lokakuussa. Siihen me palaamme tällä kanavalla kyllä ehdottomasti. Palataanko siihen heti julkaisussa? Saa nähdä. Todennäköisesti aika siinä hollilla. En muista mitä kaikkea muuta pelejä silloin tulee. Tykkäsin ja toivottavasti myös sinä viihdyit tämän videosarjan parissa. Paljon kiitoksia, jos jaksoit katsoa tämän kokonaan läpi asti. Tämä oli itselle alkuperäisen idean puolesta se, että nyt kun on kesää ja on vähemmän aikaa olla koneella, että mukavaa tämmöistä kevyyttä viihdettä iltoihin, mutta sain tästä enemmän kuin mitä oletin. Sanotaanko näin? Todella hyvä kampanja. Kyllä. Nyt lähdetään Ratokaisen räjähyksellä Vex. Palataan seuraavassa videossa, mikä ikinä se onkaan, ja seuraavan pelin parissa, mikä ikinä se onkaan. Oikein hyvää, jos reaaliajassa katsot, kesän jatkoa sinulle, ja toivottavasti nähdään taas kanavalla. Kiitos. Moi.